Joo, me ollaan tosi hitaalla nyt, kun meillä on nämä vauvat ja näin. Siis hyvä fiilis. Meillä on, niin kuin, eilen oli just kenraaliharjoitukset ja vedettiin setti pari kertaa läpi. Ja teki saman tien, kun nappaa skitat ja mikin käteen, niin alkaa eri virtaa taas. Et jotenkin tuntuu, että on jo aika nousta niin kuin stagelle. Ja ehkä siinä voi vähän niin kuin olkapäällä haista vähän puklu, mutta ei se nyt niin vakavaa ole. Joo, tässä oltiin hetki sitten esimerkiksi Albaniassa keikalla. Ja kyllä, kun nämä sedät pääsi pitkästä aikaa taas reissun päälle, niin kyllä se meni aikamoiseksi homma. Että ihan hirvittää vieläkin. Niin, että siis tarkoitatko sitä, että kuakin saa vaihtaa vapaalle siis sen normaali perhearjen jälkeen? Joo. Sekö se hirvittää? Ne kyllä korostuu nämä ääripäät sitten. Niin siis, eli mitä se menee, Born to be Wild paitsi himassa? Siis missä, tämä oli klassikko lause jostain sketsisarjasta, mutta... Tuo on ihan paikkansa pitävä. Teidän kitaristi Pauli Rantasalmi on siis Singaporen miehiä nykyään. Niin miten tämmöinen vaikuttaa Rasmuksen toimintaan? Siten, että me mennään sinne viettämään joulua yhdessä. Pauli pistää pöydän koreksi. Joo, mennään koko bändin voimin sinne. Ja sitten tulee varmaan legendaarinen joulu, koska en ole jätkien kanssa istunut joulupöydässä vielä. Ja silloinhan sattuu ja tapahtuu kaiken näköistä. Ja ehkä joulupukki tulee myös käymään Singaporessa. Tuleehan siis kaikkiin maihinhan pukki. Kaikkiin koteihin. Mutta miksi Pauli alun perin muutti Singaporeen? Miksi hän jätti Suomeen? Oikein kyselee. Kysykää Paulilta. Eikö se vaikeaa aika paljon teidän bänditoimintaakin vai? No ei se hirveästi. Se Pauli on nytkin täällä koto Suomessa ja meidän kanssa lähtemässä rundilleen. Ja hän on aina mestolla kun tarvitaan. Eihän se ole yksi lento vaan. Niin. Eurooppaan. Ja niitähän eihän ne paljon maksa sieltä Singaporesta tänne. Mm. Niin ja me just funtsittiin, että jos mä lähden himasta ja Pauli lähtee himasta, niin me ollaan Italiassa keikalla samana. Aikaan, että... Ei niin, paha. Mm. Kyllä totta kai se voi noinkin päin ajatella. Teillä on siis jokaisella bändin jäsenellä on jälkikasvua. Faija-bändi, niin kuin on todettu, niin ei kuitenkaan ihan millään nitroasteella vielä. Sitten kun oma jälkikasvu alkaa kasvamaan, harrastamaan ja tällaista, niin onko ollut jo ajatuksessa, että täytyykö omien lasten seurata isien polkuja vai jos lapsi haluaa politiikoksi, niin onko se ihan fine? Se on erittäin ok. Ei tarvitse mun mielestä ainakaan meikäläisen tapauksessa seurata tätä. Ehkä parempi, että keksii jotain muuta. Ei ainakaan samalla tavalla kuin faija, mutta tietysti niin kuin musaa tulee joka tuutista himassa ollessa ja niin kuin soittimia makailee pitkin sohvia. Et jos se on niin kuin hänen intresseissään, niin ei muuta kuin soittotunneille vaan. Niin, eikö yleensä lapsista tuu vähän erilaisia just kuin vanhemmistaan? Se aina ehkä hyppää yhden sukupolven yli siitä. Miltä tässä vaiheessa vaikuttaa? Hyppääkö yli? Osaatteko sanoa vielä? Onko mitään ennusmerkkejä? Kiinnostaako soittimet niitä jo sieltä, jos sohvilla on jotain, niin mennäänkö sinne räppäämään? No vai? Kyllä, siellä niinku akustinen kitara saa kyytiin aika rankastikin. Ja rumpukapulat pysyy kädessä. Ja okei. Dynasty Tour perjantaina siis starttaa 7 paikkakuntaa. Seinäjoki on ensimmäinen, mistä lähtee käyntiin. Niin minkälaista keikkasettiä on odotettavissa The Rasmukselta? Mä tein just äsken yhden haastattelun ja mä lupasin, että joka levyltä tulee musiikkia meidän settiimme. Että ei muuta kuin treenaamaan taas joku vanha ekan levy biisi. Mm, jos semmonen passaa pojille. Mä lupasin, niin meitsillä on niinku pää vadilla.